Hyvin menee, Aleksi. Eikö Jonilla ja Jennillä mene hyvin? Joo, kyllä menee. Menee. Joo, meillä on se sähkökin, mutta ei ole nyt käytössä. Hei, vitu. Varutaan sitä ristiä. Joo. Vitu oksa. Joo, no kyllä voi pikkasen kirota, mut kuitenkin. Siinä onko ne kivi? Ei, kyllä ne mun mielestä menikään. Menee se ihan hyvin. Joo. Kävelään tänne päin sitten, että saadaan hemmetin porukat kiinni. Ouch. Arvaa kuinka moni ihminen tuo mulle on kaloja. Joo, laitoin ratiskaan, mutta... Mitkä laitoit? Ei, on tullut ja... Mun saa lupaa, no eihän sellaista vittu oikein. Kuka ei koskaan arvaa, että mä myyn sellaista. Eikö sekin uudistunut se valvoja? Vilistäkin tämmönen. Joo, tässä Sulla on, Harri, niin paljon matskua, että... on mulla matskuja, näin. Näin. Hyvä.